Mutta hirveän vaikeaa. Sitten mä olin semmoisessa TV-ohjelmassa, mistä kyllä laihtui, niin Tanssii tähtien kanssa, kattoko joku? Osa. Joo, se oli teille varmaan paljon kivempi katsoa. Kato, pullukka menee päkiöillä tuolla. Se oli mulle just sitä, mä haluan. Ai vittu, tää onkin kivaa. Ei näytä yhtään homolta tämä homma. Se on vaikea, että koko elämänsä mennyt kanta-askeleet yhtäkkiä. Eikö päkiöt koko ajan? Ja Mannerheimin tietä edestä, koska tämä on nyt harjoitellaan. Se oli hieno laji, se oli hieno ja rankka laji joka viikonpäivä, maanantaista perjantaihin tanssi ja samassa salissa, liian pienessä salissa. Ihan loppu, tiedätkö? Saman naisen kanssa liian hyvässä kunnossa oleva nainen liian lähellä koko ajan. Niin ihan loppu. Just jakso. Onko pakko tuoda sitä persettä noin lähelle koko? Okei, no tanssi, tanssi. Siis en toi ollut minä nyt. Sitten mä stand-up-kollegani Niko Kivelä, jousa ehkä tuntee, niin hänellä kun mä sanoin, että mä menen siihen Tanssii tähtien kanssa ohjelmaan, niin se oli mulle silleen, aijaa, kenen tähden kanssa sä tanssit siinä? Mutta se oli Niko. Ja mua itse asiassa pyydettiin siihen ohjelmaan, siihen, tähän Dancing on Ice. Itse se olisi ollut hienoa. Tää on totta, viettikää, katsotte kolmosella silleen. Kato, tuolla tuo pullukka tanssii. Vaihette neloselle. Ei jumalauta, sillä on sun luistimet jalassa. onko Espoosta joku? Yes! Tervetuloa Espoo. Mistä päin Espoota?